Moikka! Tänään tehdään chilipaistia ja oriental-vihanneksia, ja tästä lihasta saattaa jäädä vielä sinne lauantai-aamulle voileivän päälle pienet siivut. Ja chilin käsittely on käyty aikaisemminkin jo läpi, mutta tämän kanssa kannattaa muistaa tiettyjä asioita. Ensinnäkin pitää ottaa sisältä noin siemenet pois ja tämä vaalea osa. Ja tässä on monta eri tapaa. Itse mä teen tälleen, mä verran veitsen kanssa tämän sivun auki, jonka jälkeen mä avaan tämän chilipalon ja sitten otan täältä niin kuin tavallaan veitsen sivulla tämän vaalean osan plus sitten siemenet irti. Sen jälkeen puoliksi ja pientä suikaletta. Laitetaan vähän hunajaa. Sitten sambal olekki eli tällaista chilitahnaa. Teriyaki kastiketta, joka antaa tässä tämän hyvän soijaisen maun. Se vähän suolaa, mutta ihan hirveästi ei kannata pistää, koska tässä kastikkeessa on jo suolaa. Ja sitten nämä chilisuikalet, mitkä me tehtiin äsken, niin laitetaan ne tänne kastikkeen mukaan. Noin, tämä on valmis ja sitten siirrytään lihan käsittelyyn. Porsaan ulkofilettä käytetään nyt. Ja ulkofileestä ei tarvi hirveästi ottaa pois mitään, että täällä on tämmöinen pieni nahkakaistale. Tän voi ottaa pois täältä reunasta, jos haluaa, niin pienen kaistalle. Tää on se rasvaisin osa, niin täältä voi irrottaa, mutta oikeastaan muuta ei tarvii. Laitetaan liha tänne paistopussiin. Ja kaadetaan päälle tää meidän hyvä marinaadi. Ja tämän pakkauksen mukana tulee aina tämmönen sulkija, niin sitä kannattaa käyttää. Ja tämän jälkeen on tärkeä vaihe, että vähän pyörittelette tätä lihaa. Saadaan nämä kaikki mausteet tähän lihan pinnalle ja kauttaaltaan lihan maustumaan hyvin tällä chilillä. Ja sitten tämmöinen lihan paistomittari. Laitetaan se fileen paksuimpaa kohtaa ja säädätte tätä lämpötilaa niin, että mittari näyttää 80 astetta. Sen jälkeen viedään uuniin 150 asteeseen ja tämä ei mene uuniin, tämä ei ole uunin päällä. Noin, paisti on valmis ja mä annan sen hetken aikaa vetäytyä. Tämä liemi, mikä täällä pohjalla on nyt, niin se on taas se herkullinen paistoliemi. Ja tästä tehdään sitten kastike. Ja kastike suurustamiseen käytetään maitsenaa ja vettä. Noin, neste kiehuu ja kaadetaan ohuena nauhana tänne joukkoon tämä suurus. Noin, kastike on nyt valmiina. Sen jälkeen voidaan sitten lähteä leikkaamaan tätä lihaa uhueksi viipaleksi. Liha on nyt viipaloitu ja tänne vuon pohjalle laitetaan sitten oriental-kasvikset, jotka on kypsennetty ja maustettu vähän suolalla. Ja sitten liha siihen päälle korianteria lisäkkeeksi ja sitten vähän riisiä kyytipojaksi. Kaikille oikein hauskaa viikonloppua. Moi moi!